kokeilla sitä. Mm. Mä en koskaan tehnyt tämmöistä. Odota. Ei, odota. Odota. Eli katsotaan vielä. Kahden asian. Odota. Oho. Meillä on tää nyt iso häiriö. Oho. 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 Supla. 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 Hyvin. No poika. Supla. Oho. Oho. Supla. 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 Hyvin. Supla. Supla. Odot. Oho. Supla. Supla. Oho. Supla. Supla. Oho. Supla. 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 Hienosti. Odota. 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 Suklaa. Jes, hyvin. Hienosti. Odota. Suklaa. Jes, hyvin. Hieno poika. Suklaa. Oho. Suklaa. Oho. Suklaa. Oho. Suklaa. Oho. Suklaa. Oho.
odota. Suklaa. Jes, hyvin. Suklaa. Hyvin, noin. Haju. Suklaa, hieno. Suklaa, hienosti. Suklaa, hieno. Suklaa, hienosti. Suklaa, hyvin. Suklaa, hyvin. Suklaa. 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 Suklaa jo. Nyt mä käskirin kissaa. Suklaa. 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 Suklaa.